Moikka vaan kaikki! Ja tänään mä esittelen kaikki stressrollut. Ottakaa, tästä puuttuu yksi. Okei, no niin, mä hain sen. Okei, tässä on nyt siis nämä mun stressilelut. Tää on mun ykköslemppari. Siinä on, ottakaapa hetki. Niin, mä laitan ne kaikki kiinni. Otan nämä kaikki kiinni teipillä. Eli nyt nää on tälleen kiinni kaksipuolisella. Tätä ei mennä lähteä irti. Mutta nyt vaan esitellään. Eli mä aloitan tämän testat. Tässä siis tää on puhjennut. Tää on mennyt halki. Tää on niinku rikkoutunut. Tähän on tullut tohon tommonen reikä. Eli täältä yritetään saada nää kaikki rikki. Ja sit sä oot voittanut tän niinku pelin. Täälläkin. Siellä on jo vähän halkaistu. Seuraava on tämmönen tämmönen homma. Mä oon ostanut tää joskus Marakatista. Näitä saa Marakatista. Tai ainakin sai. Mun yhdellä luokkalaisellakin on tällainen. Niin tämmönen. Sitten tämmönen kissa. Tää ei näköjään tää ei pysy kiinni. Niin ottakaa. Ja ottakaa. Mä siis tää saa tälleen. Mut siis tänään mä kuvaan myös toisen videon. Sitten on tämmönen, missä on näitä palloja sisällä. Niin semmonen stressilelu. Sitten tässä on tämmönen FitCat. Joo. Sitten tässä on tämmönen peruskeltainen juttu. Sitten tässä on tämmönen, missä on paperi sisällä. Ja sitten tämmönen iso, missä on polyestellä.